Hei ja tervetuloa mukaan. Mietitkö sä koskaan, mitä sun kissan päässä oikein liikkuu, kun se kattelee niin keskittyneesti ikkunasta ulos? Tänään me sukelletaan syvemmälle kissan maailmaa ja katsotaan, miten me voidaan tehdä meidän kodeista niille parempia paikkoja, ihan oikeita seikkailupuistoja, jotka tekee niistä onnellisia ja tyytyväisiä. Kaikki lähtee oikeastaan liikkeelle tästä ajatuksesta. Se kuulostaa ehkä yksinkertaiselta, mutta tässä on tosi syvä viisaus. Kyse ei ole siis pelkästään hemmottelusta, vaan siitä, että me ymmärretään ja vastataan niihin kissan syvimpiin sisäänrakennettuihin vaistoihin, ja kun ne onnistutaan siinä, niin palkintona on tasapainoinen ja onnellinen perheenjäsen. Mitä meillä sitten on tänään luvassa? No, käydään läpi 5 tärkeää osa-aluetta. Ensin pohditaan, miksi kissa ylipäätään tarvitsee virikeitä. Sen jälkeen siirrytään käytäntöön. Katsotaan helppoja saalistusleikkejä, miten kodin ympäristöä voi parantaa, millaisia harrastuksia kissan kanssa voi olla ja lopuksi, miten päästään turvallisesti tutustumaan ulkomaailmaan. Okei, aloitetaan ihan perusteista. Vaikka sun kissa näyttäisi maailman lepposimmalta otukselta nukkuessaan kerällä auringonpaisteessa, sen sisällä asuu edelleen pieni tehokas saalistaja. Se on perintöä sen villeiltä esivanhemmilta, ja se vietti ei vain katoa mihinkään, vaikka ruokka tarjoillaankin suoraan kuppiin. Asiantuntijat puhuvat niin sanotuista lajityypillisistä tarpeista. Voit ajatella sitä vähän kuin kissan sisäisenä käyttöjärjestelmänä. Se on koodattu syvälle sinne DNA:han. Ja vaikka meidän kodit on tosi erilaisia kuin luonto, niin se perusohjelmointi, se tarve saalistaa, kiipeillä ja tarkkailla omaa reviiriä, se ei muutu. Se on juuri se, mikä tekee kissasta kissan. Ja kun miettii, niin se ero kissan elämässä luonnossa ja sisällä on ihan valtava. Luonnossa kissan päivä on täynnä toimintaa ja haasteita. Se näkee oikeasti vaivaa ruokansa eteen. No, sisäkissalla taas ruoka ilmestyy kuppiin ja samat seinät tulee tuijotettua päivästä toiseen. Ja juuri tähän meidän kissan omistajien pitää puuttua. Meidän tehtävä on täyttää se tyhjiö, joka siitä mukavuudesta syntyy. Mitä sitten tapahtuu, jos se pieni peto ei pääse toteuttamaan itseään? No, se tylsistyy, ja kissan tylsistyminen ei ole mitään harmitonta haukottelua, vaan se voi johtaa ihan oikeaan stressiin. Ja se stressi taas saattaa purkautua vaikka sohvankulmien raapimisena tai muuna käytöksenä, jota me pidetään ongelmallisena. Se on oikeastaan kissan tapa viestiä, että hei, mä tarvitsen jotain tekemistä. No niin, nyt päästään siihen hauskimpaan osaan, eli katsotaan millaisilla helpoilla ja ihan jokapäiväisillä leikeillä me saadaan se sisäinen peto heräämään. Ja minkä parasta, nämä leikit myös vahvistavat sun ja sun kissan välistä suhdetta aivan mahtavalla tavalla. Onkilelut, eli ne erilaiset huiskat, on ihan klassikkoja, eikä syyttä. Ne liikkuu just niin arvaamattomasti ja houkuttelevasti kuin oikea saalis. Sitten on tietysti kaikenlaiset paristokäyttöiset hiiret ja muut vipeltäjät. Ja hei, ei unohdeta itse tehtyjä leluja. Joskus se ruttuun puristettu paperipallo on maailman paras juttu. Tärkeintä ei siis ole lelu, vaan se, miten se liikkuu. Ja sitten laserleluista. Tässä on yksi tosi tärkeä juttu, joka pitää muistaa. Mieti itse, miten turhauttavaa olisi jahdata jotain, mitä sä ikinä saa kiinni. No, just siltä kissasta tuntuu. Siksi laserleikin päätteeksi se punainen piste pitää aina ohjata johonkin fyysiseen, kuten vaikka herkun päälle. Näin kissa saa sen onnistumisen tunteen, sen tunteen, että mä sain sen saalin kiinni. Ja hei, virikkeiden antamisen ei todellakaan tarvitse olla kallista. Tässä on ihan superhelppo TC-itse-vinkki, johon tarvitaan vaan tyhjä vessapaperirulla. Eli leikkaa siitä muutama rengas, pujotele ne toistensa sisään palloksi ja laita sisään pari herkkua. Siinä on kissalle aivan loistava pieni aivojumppa ja vieläpä kierrätysmateriaalista. Mutta leikki on oikeastaan vain yksi palanen tätä palapeliä. Vähintään yhtä tärkeää on se, millainen kissan kotiympäristö on. Me ihmiset ajatellaan helposti lattiatasossa, mutta kissalle maailma on kolmiulotteinen, sille korkeudet on tosi tärkeitä. Kissat siis rakastaa korkeita paikkoja. Ne antaa sille sellaisen turvallisen tähystyspaikan, josta tarkkailla koko valtakuntaa. Ja paavilaatikot, no ne on ihan parhaita piiloja ja väijytyspaikkoja. Ikkunasta taas voi seurata maailmanmenoa, se on vähän kuin kissan oma televisio. Ja hei, muistetaan hajuaisti, tuo välillä ulkoa vaikka käpy tai oksa, ne uudet tuoksut on kissalle tosi virkistäviä. Ja sitten vielä yksi loistava keino. Tee ruokailusta seikkailu. Sen sijaan, että kaadat aina kaiken ruoan kuppiin, piilota kuivaruokanappuloita ympäri asuntoa. Laita niitä vaikka aktivointilelun sisään tai ihan vaan eri paikkoihin, joista kissa joutuu vähän etsimään. Tämä matkii sitä luonnollista tapaa hankkia ruokaa ja se on kissalle todella palkitsevaa. No niin, jos perusjutut on jo hallussa, niin miten olisi aktivoinnin vieminen ihan seuraavalle tasolle?
On nimittäin olemassa vaikka mitä harrastuksia, jotka on paitsi tosi hyvä aivojumppaa kissalle, myös mahtava tapa syventää teidän yhteistä suhdetta. Erilaiset aktivointilaudat on hyviä, ne haastaa kissan oikeasti ratkaisemaan ongelmia. Sitten on jopa olemassa kissa-agilittyjä, jossa kissa pääsee käyttämään kehoa ja ketteryyttään. Nosework eli hajutyöskentely taas valjastaa sen uskomattoman hajuaistin käyttöön. Ja kyllä, kissoille voi myös opettaa temppuja naksuttimen avulla. Se on ihan mahtavaa aivojumppaa molemmille. Ja kaikessa tällaisessa koulutuksessa tärkeintä ei ole se, että suoritus on täydellinen. Tärkeintä on se yhteinen tekeminen ja ilo. Jokainen pieni onnistuminen, josta palkitaan herkulla ja kehuilla, on vähän kuin teidän välistä kommunikointia. Se rakentaa luottamusta ja tekee teistä entistä paremman tiimin. Ja sitten meidän viimeinen osio, miten olisi, jos seikkailut jatkuisivat myös kodin ulkopuolella. Valvottu ulkoilu voi nimittäin olla yksi parhaista tavoista tarjota kissalle uusia, rikastuttavia kokemuksia. Kun kissa pääsee turvallisesti ulos, se on sille ihan kuin uusi maailma avautuisi. Ajattele kaikkia niitä uusia hajuja, ääniä ja tuntemuksia. Tuuli, sateen jälkeinen mullantuoksu, erilaiset alustat tassujen alla. Se on sellainen aistien ilotulitus, jota sisätiloissa on mahdoton kokea. Mutta miten siihen ulkoiluun sitten totutellaan? No, avainsanat on kärsivällisyys ja positiivisuus. Kaikki alkaa sisätiloista. Anna kissan ihan rauhassa tutustua valjasiin. Yhdistä ne herkkuihin ja kehuihin. Kun valjan pukeminen on kissalle kiva juttu, voitte kokeilla ensimmäisiä askelia ulkona jossain rauhallisessa paikassa. Ihan kissan ehdolla tietenkin. Kuten huomaat, kissan elämän rikastuttaminen ei vaadi mitään valtavia mullistuksia. Ihan pienetkin asiat merkitsee. Joten mietipä hetki, minkä yhden pienen jutun sä voisit tehdä, jotta sun kissan päivästä tulisi vähän jännittävämpi jo tänään. Kiitos paljon, että kuuntelit. Toivottavasti sait tästä uusia ajatuksia ja vinkkejä oman kissasi arkeen. Jos etsit laadukkaita tarvikkeita sun lemmikille, niin kannattaa käydä kurkkaamassa osoitteessa lemmikintarvike.fi.